Moikka, eli nyt mä unboxan tällaisen Blackpinkin albumin. Ja mun kissa meni heti pahvilaatikkoon. Täällä se on! Tadaa! Tämä on tosi iso, tosi hieno. Pikku hetki, mä saan auki. Sekunti. Joo, eli nytken avataan tää tietopaketti. Se tulee täältä. Se vaihtaa väriä. Tuossa mä katsoin Blackpinkin kruunu. Täällä on tää, missä on kuvia. Tää on tosi hieno. Tällainen. Täällä on lisää näitä. Full album. Oho! Siellä on tippu. Siellä on tarroja. Jennyn ja Lisan kuvat. Ja tää. Mikä tää on? Tää on joku tämmönen hieno. Täällä on näitä pikkukortteja. Ja sit täällä on full album. Täällä on tää perus, että artistit ja nää kaikki. Ja tästä voi sit tulla kaksi osaa, jos tää ei heti niinku silleen, tää voi pätkästä yhtäkkiä tän. Se on Jisoo. Wow. Ja sitten täällä on tää itse levy. Tässä levyssä oli mun tietääkseni, olis tässä 9 biisiä. Katsotaan, onko tässä vielä jotain. Tässä ei ole mitään. Mutta mä luulen, että siinä on 9. Mun mielestä siinä on 9. Että sellaista. Tää lukee. Ei voi katsoa. Mut joo. Tässä oli 9. Mut kiitos paljon, että sä katsoit tämän videon. Me nähdään seuraavassa videossa. Ja se olisi moikka!